No niin, nyt Signe on sitten matkalla pentulaatikkoon. Ja vauvat on ihan väärässä suunnassa. Emo olisi tuolla toisessa päässä laatikkoa. No niin. Signe vaikuttaa vähän kyllästyneeltä oikeastaan näihin vauvoihin. Vauvojen hoito on alkanut käydä aika rankaksi Signen mielestä. No niin, nyt ne hermostui, kun Signe lähti pois. No niin. Siellä siis pikku Emil, siinä iso Flora ja keskellä siellä myllertää sitten tuo Meg. Megille taisi tulla kakkahätä. Nämä tosiaan on tänään ruvenneet ottaa mittaa toisistaan, eli aika aikaisin minusta tuon tappelun ovat aloittamassa. Kyllä. No niin, Signe, mene vaan sinne. Kato, vauvoilla on ikävä. Niin, mene.